Francis Kirva voidaan maratonille nimetä, jonne on nimetty jo Janne Holmeen, Tuomo Lehtinen ja Yrjö Pesonen. Ehkä tässä kannattaa kiinnittää huomiota tähän numeroon 3, eli Liedon Parman Tuomas Jokiseen, 18-vuotiaaseen kaveriin, joka on ilman muuta tulevaisuuden kova lahjakkuus. Maastojuoksuissa oman ikäluokkansa Suomen mestari on taittanut tämän matkan 14.24.99. Tietysti hänellä on valtava matka vielä todella koviin tekoihin ja koviin aikoihin, mutta näitä nuoria kannattaa sieltä aina nostaa esiin. Eli numero 3 Tuomas Jokinen ja sitten numero 2 on Kälviän Tarmon Juho Pirkola, joka hän on juossut tämän matkan parhaimmillaan 14.20.88. Viimeinen 400 metriä mennään ja tämä on tietysti sopinut hyvin sekä Pirkolalle että Jokiselle tämä vauhdinjako, kun ollaan menty koko ajan ja nakutettu sinne 14.20 tietämiin. Mike Juguna kuitenkin johtaa kilpailua. Ja takasuoralla sitten katsotaan, alkaako siellä todella tapahtua sillä tavalla, että Pirkolako siellä nyt irtoaa sitten pieneen kiriin. Francis Kirva seuraa, niin seuraa myöskin Tuomas Jokinen. Ja Francis Kirva, jolla tällä matkalla on tietysti näistä kavereista ihan ehdottomasti kovin. Tilastoaika 13.42.57 katsoo nyt parhaaksi, että kylläkään tämä täytyy nyt sentään hoitaa kotiin tämä homma. Ja tässä painetaan vielä reilusti päällä 14.20. Kirva kehittää vielä sen luokan loppukirin, että nousee ohi Pirkolan. Francis Kirva voittaa, Pirkola kakkosena, Jokinen kolmantena. Ja loppuaika 14.28.38. Kaiken lähemmäksi omaa tasoaan juoksi Tuomas Jokinen. Juoksun voittaja kuitenkin Lahden ahkeraa edustava Francis Kirva. Naisten keihään heitto meneillään. Aatto Uppa seuraa siellä kilpailua, kun Taina Kolkkala heittovuorossa. Taina on